missä mä laulan. Mutta nyt en laula, mutta mä lukisin mieluummin teille, kun mä nyt se on tuossa tämän 5. painoksen lopussa, mutta se on siis, tässä on niinku uusia runoja tässä. 2 osastoa on uutta. Tuolla. Ja tämän runon nimi on Syvällä metsässä. Kuuluuko sinne? Vai otanko tuon mikin? Syvällä metsässä, kun saa keskellä kesäyötä rakastaa. Upottaa päänsä kanerviin ja karhunsammariin. Rakastaa niin, että hukkuu metsän sisuksiin. Saniaisverhoon, näädän karvaan, närhenhöyheniin. Rakastaa niin, että kiertyy metsän kudoksiin. Orvokin tummaan satiiniin ja metson mustaan luistoon. Rakastaa niin, että taivas kadehtii. Rakastaa juurillaan ja latvallaan. Rakastaa siivillään ja sarvillaan. Rakastaa niin, että sulu sädehtii. Hyvä yleisö, Aulikki Oksanen. Kiitos paljon ja kiitos tosiaan nyt heidän kanssaan voi